Älä klikkaa pois, tästä tulee tosi eeppinen video, koska me pelataan Mario Maker 2. Nää on nää videot, mitä kukaan ei kato, mutta mä tykkään pelata tätä videopeliä. Niin tähän me pelataan tätä videopeliä taas, ja se on hyvä videopeli. Hauska fakta, kello on 11 päivällä, ja mä en ole vielä mennyt nukkumaan. Tai mä menin nukkumaan, mutta mä en nukkunut. Okei, Olavi. Nyt mä voitan tän Mario Maker-matsin, oot sä valmis, Olavi? Olavin voimalla. Te ette nää Olavia, mutta mä voitan Olavin voimalla. Eli, joo, tää taisi olla tässä. No. Kiitos Olaville tästä yllätysvierailusta. Voisit laittaa keskijakauksen, tiettekö te? Tälleen näin. Oisko siisti? Tän tason nimi on vaan Masa. Onko se Ghetto Masa? Mä en tiedä, mutta... Okei, onks tää vaan tämmönen helppo juokse oikealle taso, koska sitten me ollaan varmaan jo hävitty. Mä en oo pelannut Marioa niin pitkään aikaan. Joo. Mä voisin ottaa täältä tämmösen. Voisimme ottaa täältä tämmösen. Ja joku pääsi jo ennen meitä maaliin, mikä oli tosi yllättävää. Kenelle? Ei kenellekään. Kukaan ei yllättynyt siitä, että me ei oltu edes lähellä maalia ja muut voitti. Joo. Se oli oikeesti hyvä taso. Me buuattiin se, koska mä en osaa pelata videopelejä. Jaha, ja tää on yksi näitä tasoja, mistä en nauti ihan järkyttävästi. Me menemme oikealle, koska... En tiedä, mutta kaikki muutkin näyttäisi tulevan tänne päin, niin... Sitten me ollaan kaikki kuolleita, josta oli väärä suunta. Oho! Täytyy sanoa, että se oli kyllä... Aika mestari... Älkää käynnistykö. Nyt on kyllä semmoset dotket, ettei siis mitään rajaa. Oikeesti äijät. Näin. Joo. Damage boost. Se oli tarkoituksella. Meillä on jonkin verran etumatkaa. Eli tää saattaa päättyä hyvin. Saattaa olla, että ei pääty hyvin. Mä veikkaan sitä jälkimmäistä ja mä kuolen kohta johonkin ihan random paskaan. I'm done for. I'm not. Hehe. Me olemme Toad. Ja... Toadit. Joo. Joo, ja se oli siinä. Mä olisin voittanut sen, jos mä en olisi kuollut. Mun ei olisi tarvinnut edes mennä lujaa, kun ne kaikki muut kuoli. Joo. Joo. No niin, Mario. Ei! Toad, ette haista... Tuu. Hauska videopeli. Tämä videopeli on... Hauskaa ja kiva pelata. Eli samaan aikaan pitäisi olla seminopee, kun toi laava nousee. Mutta samaan aikaan mä en halua olla ihan hirveen nopee, ettei nää tapa mua. Yritetään tuodette strategiaa. Ei! Jaha. No, Luigi kuoli välittömästi ja iski semmonen karma, ettei mitään rajaa. Mä... mä päätin, että mä vaan juoksen oikealle. Oho. Ja mitkä setit sieltä tulikaan? Haha! Mä oon sitä mieltä, että tää oli ihan vittu ovela. Tää oli ihan vittu ovela, jätkät, hei. Nyt mulla ei oo kyllä kauheesti niinku etumatkaa, varsinkin kun tää vähän lagaa. Ja me itse ei osaa niinku käyttää ohjainta, ja tää oli väärä suunta. Mutta meillä on etumatkaa, täällä on seuraava. Mä en tiedä edes tajuuskone, että mä sain tän. Mä en edes tiedä tajuuskone, että mä sain tän. Ja nyt me vaan juostaan täällä, ja ollaan tosi gamer-jävä. Okei. Okay. Täällä on maali, pitää saada 100 kolikkoa.
Vena, menikö tää takas alkuun? Tiedättekö te, mitä mun olisi pitänyt tehdä? Mun olisi pitänyt vaan jäädä kämppimään siihen sen lipun viereen. Mä vihaan tämmösiä tasoja, missä on clear condition. Tossakin mä olin niin nopea ja ovella, mutta... Niin, se vaan riippuu siitä, kuka varastaa sen clear conditionin sulta, vaikka sä saisit sen itelles. Noni. Siinä lukee go. Meillä on... Joo. Meillä on nämä toadi afkina. Ja lumen. Ja Mario kuoli. Ja lumen. Ja me varotaan tykkijuttuja. Ehkä. Tääkin kyllä nyt vähän lagittaa, että täytyy sanoa, että ihan oon ylpeä siitä, että maksan tästä. Nää on kyllä nyt niin on vammaisia nämä hommat, että... On hyvä, että maksan tästä online-palvelusta, joka toimii... Noni. Haha. Nyt... Aivan. Ja nyt me yritettäis mennä tästä semi-nopeasti, koska... Ei ole kauhean kiva, jos joku tulee trollaa. Ja mä en tykkää yhtään noteblokeista. Täytyy... Koska näissä on niin vaikee saada toi hyppy kohilleen. Mä en yhtään, kun tää on niin lagivaa. Ja nää. Me ollaan niin lähellä. Ei! Siis mä en räpytä mun silmiä ollenkaan, kun tää on niin intensiivistä. Nyt kirvelee. Täytyy sanoa, nyt kirvelee silmiä. Tää on vaikee. Mites me päästäis tästä? Noi. Hää? Me voitettiin yks! No niin, nyt teidän pitää kaikkien laittaa like tälle videolle, kun me voitettiin tää. Me itseasiassa tuli gamer. Hää? Haista Luigi paska. Noni, toad. Oliko tässä clear condition? Oli. Tosi monta kolikkoa. Eli periaatteessa sille ei ole mitään merkitystä, kuka tän leveli voittaa. Vaan pelkästään sillä, että niinku kuka saa noi kolikot eka täyteen, mikä tuli olemaan Luigi. Mä just tajusin, että mun webcam on ollut tän koko videon kellertava, koska mulla on väärät väriasetukset tossa päällä, mutta no, elämä on. Ja mä en osaa vieläkään pelata videopelejä. Semmonen taso. Tällä kertaa. Joo. Se hyppy meni yllättävän hyvin. Oho! Mä en olis kuvitellut, että tossa käy noin. Huomenta vaan sinullekin, rakas katsoja. Minä en ole nukkunut aika moneen tuntiin, ja se varmaan näkyy aivotoiminnan laadusta. No haista vittu, Mario. Haha. Oho, mitä? Se... Ahaa. Tämä saattoi olla hyvin huono juttu. Toivotaan, että sitä propelliasua ei tarvittu tämän levelin läpäisemiseen. Mutta tämä meidän rakas ystävämme taisi jo voittaa. Oho. Ei! No se oli tosi kiva yllätys. Saan mä kysyä, mistä tää multiplayer versus saa kaikista paskimmat mahdolliset tasot tänään? Me itse
Meitsi vaan trollas toi yhden. Toivotaan, että tää on helppo taso ja päästään maaliin kuolematta. Ei! Aha. No mä en oo pysähtymässä. Mitä? Hei! Oi, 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 oi. Nyt ollaan jännän äärellä. Nyt ollaan hyvin jännä. Miksi mä en osaa painaa vittu yksinkertaisia nappeja? Ihan oikeesti, naiset ja lapset. Tää ei oo mitenkään hauska juttu. Okei. Okay. Toivotaan, että tässä olisi maali lähellä, koska... Juu. No ainakin noille muille tulee huomattavasti vaikeampaa, kun täällä on niin paljon myyriä. Kumpi voitti? Kumpi voitti? Kumpi meistä voitti? Se oli minä! Se oli minä! Kuinka paljon siinä oli joku yhden freimin hommeli, että mä voitin, mutta nyt en voi valittaa. Jälä like, tai mä tapan sun koko perhe.